Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinahtaa, kun soittaja... Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu Liian pilli ilmojovisi rautakylki. Double culture, double culture, double culture. Savukala, hyvä kala, kapakala, makupala, epävolta, ihanolta, silakoita, vilakoita, merivettä, peruno. Ei tippa tapa ja ämpäriin ei huku. Mitä jos mentäis yhtä matkaa? Mitä jos mies... Satakunnan kansa, tyynä kyntää aurallansa. Vain tiesi johtaa Kokkolaan, Helmeen aiton. Kuka on ollut kuin eksynyt lapsi, aikuisen vaatteissa.